Tervetuloa takaisin tänne Lamminpäähän. Edellisessä jaksossa mä kävin yksin pyöräilemässä tuolla Lamminpääharjulla kokeilemassa niitä hyppyreitä vähän. Ja tänään lähdettiin sitten lauantain kunniaksi Katjan kanssa pyörähtää pyörillä kaksin tonne Pikkuahveniston suuntaan. Ja katsotaan mitä kaikkea sieltä löytyy. Onko sä ready? Mä en mene mistä hyppyreistä. Sä et mene hyppyreistä. Siis ollaan me tultu tässä jo. Tossahan näkyy nyt tuo parkkipaikka. Eli me ollaan Teivon raviradan parkkipaikalla ja Katja sanoi, että se on ihan loppu tässä nyt kuitenkin. Varmaan taas kääntyä kotiin. 20 metriä nousua tultu. Että eihän meillä ole varmaan kuin, olisiko 25 kilometriä jäljellä. Littipeukku. Hei, katsotaan kohta. Mennään eteenpäin. Ahvenistolle menossa. Tuosta näkyy, ehkä näkyy, siinä on pieni jorpakko. Ja me lähdetään nyt tästä tällainen mettäreitti, mikä kiertää sen jorpakon, ja sitten siellä lopussa on sellainen grillikota. Ollaan käyty siellä ennenkin ja se on tosi kiva paikka. Mennään sinne. Pelastaa vettä. No kesäkuiva. Aina on hyvä keli pyöräily. No tämän mukaan me oltais tultu nyt kilometri tästä. Niin startista. Niin. Kato nyt. Kauhean vesissä. Eteenpäin. Se meni hienosti. Me päästiin nyt Pikkuahvenistolle. Kattokaa nyt. Aivan mahtavaa. Äsken satoi vettä ja hapaistui aurinko ja nyt paistaa aurinko. Tuntuu, että ei oikein osaa päättää, että mitä sieltä taivaalta tulisi. Mennään kodalle syömään nyt. Ei jo. Tai no, ei mulla kyllä kauhean nälkä. Mennäänkö tekemään pikkulenkkiä vielä? Mennään. Häppyä. Näin tästä. Eihän tästä pääse ylös olla. Pääsee. Sitä pääsee pyöräkin. Niin. Maastokävelijä. No, tuu ite tästä ylös pyörällä. Toi on pystys. Niin pientä vaihetta ookaan, että sä pääset tosta. Noni. Maastokävely. Eikö on vielä kävely? No ei kuuna päivänä. No vähän huijasit, mutta menkö tämän kerran. No meni se paremmin kuin mulla. No ei tästä edes näytä pahalta. No yleensä kameralla mikään ei näytä miltä. Tonneko sitten? Miettii vaan, kun jos kamerassa mikään ei näytä miltä. Niin kuinka isot munat niillä pornotähti? Mietitkö se pornotähti? Joo. Vaan oikein. Ensimmäinen mieleyhtymä. Tärkeitä juttuja. Tonne nyt. Puhuttiin siitä, että tuo on varmasti kotka. Että se voisi kuulostaa tolla.
Voi se aika pöllö. Se pöllö sanoo huhuu. Toi on koira. Koira sanoo huhuu. Mutta varmasti. Jos olisi jarrupalat, niin sinä jarrupaloja. On sulla jarrupalat siellä. Ei se edes näytä paljon. Sulla on jarrupalat siellä. Eikö ole. Onhan. Ei, mutta ei semmosia, mitkä mulla pienenä oli tässä. Semmosia, mitkä paita tälleen ja renkaan. No ei, mutta sulla on ihan oikeet jarrupalat siellä. Missä? Nyt. No siellä, missä ne jarrut. No, mutta ei toin täältä näytä yhtään miltä. Ei, hän oli jarruttanut. Ne jarrutin tossa. Tiedätkö sä paljon, kun saa sakkoja normaalisti tämmöisiä jarruraita? Mutta oli kuraraita. On se hullu. No niin, matka takana ja meillä tuli kaiken kaikkiaan ihan pikkusen vajaa 20 kilsaa matkaa. Katja on ihan loppu. Mä oon aivan loppu. Aivan loppu. Ensimmäinen reissu on aina hankalin ja voin kertoa, että pylly on varmaan jälleen kerran kipeä tämän reissun jälkeen, mutta se on sen arvosta. Oli taas kivaa. Toi on kyllä hieno toi, nyt kun pääsi tuolta Lamminpäätä meneen pidemmälle ja mentiin siis Ylöjärven taakse aina sinne Pikkuahvenistolle asti. Ja se ympäri sinne kodalle, Pikkuahveniston kodalle ja siitä sitten takaspäin. Oli kyllä mahtavaa. Vähän tuli vettä takaisin tullessa, mutta se ei haitannut, kun oli kuuma. Niin, se oli ihan niin ja muutenkin lämmin kuin aurinkopäästä. Niin. Piristi. Ihan 6/6. 6/6 oli kyllä. Hyvä reissu. Pitää katsoa, mitä tehdään seuraavaksi. Tai keksiä joku hyvä reitti ja lähteä kokeilla. Joo. Ensi kerta. Ensi kerta. Hei hei! Ai niin, ja tilaa meidän kanava. Niin. Niin.